Oh my gosh, nyt aluksi minä ja Ander haluamme kiittää teitä ihania tilaajia. Teitä on jo 18 yhden päivän aikana. Jee. Ja siis meidän toi selfie-video on saanut jo, katsokaa nyt ihmeessä, 71 näyttökertaa. Ja mitä Ja, tää on saanut? ja siihen toiseenkin siihen on tullut paljon kommentteja siihen toiseen, että lisää, mitä tänne jää. Tähän videoon on tullut esim. Te olette tosi kiltä esim. Oh my gosh, kuka tän on muokannut täällä ihan mestariteos on pakkotila. Siis oh my gosh, ja sit meille sanottiin, että meillä on sepät äänet, eli kiitos. Mä katson sun nimen. Se oli joku poika varmaan. Jesse poika ämmästä. Mut mä en oikeesti oo kuullut ikin kehuja, että mun ääni olisi niinkö söpö kautta nätti. Ja tällä hetkellä, jos te lähetätte meille viestiä, mä kyllä katson ne, mutta en hirveämmin videolla. Onko sulla vielä asiaa? Oh my god. Me ollaan siis tosi innoissamme. Me aloitetaan tänään tekemään uutta musiikkivideota. Jee. Jos me ei esim... Hei muuten, laittakaa tonne alas kommentteja, että minkälaisia videoita voitaisiin tehdä. Mä en nyt jaksa laittaa tuohon ihmeen jutskaan meidän Instoja. Ne löytyy aikaisemmista videoista. Tää on vain tiedotusvideo, mutta haluatko Inter sanoa jotain? Moi moi! Moikka!